Tässä esittelemme Pirka erityiskenkää. Kengät on suunniteltu tukeviksi ja pitäviksi. Kengissä ei ole painavia saumoja, joten ne ovat pehmeät jalkaan. Kenkien materiaali on hengittävää ja ne on helppo pukea jalkaan tarrakiinnitysten ansiosta. Kengissä on kiertojäykkyys, joka antaa kengälle myös sivuttaista tukea. Naisille ja miehille on saatavissa oma mallistonsa ja tarvittaessa kenkiin voidaan tehdä yksilöllisiä muutoksia. Kengät voi myös pestä pesukoneessa. Kenkä puetaan jalkaan avaamalla tarra. Jalka painetaan pohjaan asti tukevasti ja tarra kiinnitetään. Varmistetaan, että kenkä on tukevasti jalassa ja sukka ei jää ryppyyn painamaan. Kenkä poistetaan avaamalla tarra.